sitä toivoisi, että erilaiset katastrofit ja onnettomuudet tois ihmisiä yhteen. Ja että tämä täytyy ratkaista ja pyritään parantamaan tämä ja hoitamaan tämä alta pois, että kaikki tulisi paremmaksi suoraan sanottuna. Kuulostaa hienolta. Mutta kun on tarpeeksi kyyninen, niin tällaisetkään uutiset ei sillä tavalla yllätä. Pitää löytää syyllinen jossain tapauksessa. Jossain määrin se on helpompi sitten siirtää kansan raivoa tai ihmisten raivoa yleensä tai suuttumusta tai muuta vastaavaa johonkin turvalliseen suuntaan. Täällä on nyt vähän, että Thaimaassa terveysministeri Anutin Sarvirkul, no lausun varmaan nimen aika huonosti, mutta emme nyt oikeastaan kadu tässä tapauksessa, sanoo tässä, että likaiset länsimaalaiset levittää tautia ja eurooppalaisia pitäisi varoa sinänsä tässä vaiheessa, koska no, ne käytän niinku no, suojanaamareita ja muita, että tämä on hyvin vaarallista, kun 90% taimalaisista käyttää maskeja ja eurooppalaisista ei oikein kukaan sinänsä. Tämä on syy, minkä takia maa sai tartunnan sinänsä. Meidän pitää olla varovaisempia kaukaasialaisten suhteen kuin aasialaisten suhteen. Joo, että tässä ne on kaikki karannut Euroopasta ja on kylmä siellä ja talvinen on kaikki tullut tänne lämpimään Thaimaansa ja no, monet heistä on likaisia eikä käy suihkussa sinänsä, hän sanoi tässä tapauksessa, jonka se kirjoitti omalla kielellään, mutta tämä twiitti tietenkin deletoitiin siinä tuntia sen jälkeen, kun se kaikki oli vähän suuttunut siitä vaiheessa. Mutta tässä ei nyt oikein ihan tarkkaa tietoa, ministeri sanoi, että jotkut on voinut ehkä käyttää sen tiliä tässä vaiheessa, että ja hänen henkilökuntansa on joskus niin kuin postannut tälle, että täyttä varmuutta ei ole sinänsä. Mutta jotkut sanoo, että terveysministerillä on hieman haluja pääministerin paikalle, että, ja se ei julkisesti ole pyytänyt tätä twiittiä anteeksi, ainakaan vielä tässä vaiheessa. Eikä se ole muuttunut sinänsä. Ja tähän maahan on hyvin, riippuvainen turismista sinänsä. 20% tulee sinne. Sinänsä, että vähän outo, että haukkuu tällä tavalla länsimaalaisia sinänsä, mutta niitä tulee muualtakin sinänsä, Japanista, Etelä-Koreasta ja muualta vastaavalla. Mutta länsimaalaiset niin kuin saa iso osan syytteestä sinänsä. Tähän on, no, kun on tarpeeksi kyyninen. Kato, ne näyttää erilaisilta tietyllä tavalla. Ja länsimaisia on turvallisempaa haukkua. Jos haukut Kiinaa, niin esimerkiksi ne voi rankasta vähän niin kuin taloudellisesti tässä vaiheessa. Kommunisten puoli käyttää mielellään tällaisia, no, tällaisia sanomisia propagandanaan ja muuta vastaavaa. Ja sitten yhdistää kiinalaista omaa kansaa yhteistä vihollista eli ulkomaailmaa vastaan. Eli tätä vähän varotaan sinänsä siinä vaiheessa. Länsimaisia on vähän turvallisempi haukkua. Sen takia Euroopassakin ja muuallakin haukutaan Trumpia ihan hemmetisti, mutta varotaan Putinin haukkumista, Xi Jinpingin, Kiinan presidentin haukkumista ja muita vastaavia. Kato, ne voi rankasta vähän ikävämmin. Eli tässäkin on vähän, jos ollaan vähän kyyninen sinänsä tässä vaiheessa, niin on paljon turvallisempia haukkua länsimaisia turisteja tässä vaiheessa. Ja sanoa, että ne pitäisi sitten heittää pois maasta. Jotkut on vähän kai tällainen mielipide on alkanut kääntyä ihmisiä kohtaan tällä tavalla. No, ei siitä, onhan sitä aiemminkin juttuja ollut tällaisista. Kato, sopivan syntipukin löytyminen on hyvin tärkeä. Mieluusti sellainen, joka ei sitten iski takas hyvin ikävästi. Joo, kai tämä Thaimaassakin tilanne, no, itse asiassa katsoo tilasta, ja siellä on päälle 700 nytten tartunnan saaneita. No, vähän enemmän kuin Suomessa itse asiassa tässä vaiheessa. Ja sielläkin ymmärtääkseni yksi kuollut tässä vaiheessa, jos tilastoihin on uskomista. Mutta tämä on kai sellainen surullista kyllä, jos tässä nyt uskotaan, että tietynlaista poliittista peliä ja muita vastaavia. Koitetaan saada poliittisia irtopisteitä sinänsä. Tuntuu vähän ikävältä sinänsä, että tällaista haukutaan kaikkia ihmisiä, mutta sen pitää niin kuin Thaimaassa kannattaa nähtävästi, tai ainakin terveysministeri kannattaisi varoa sitä. Jos sä haukut jotakuta ja se jossain määrin toimii, ne voi ruveta haukkumaan takaisin, koska ne huomaa, että se toimii kanssa. Ja
Eikä sun kannattaisi olla vähän ystävällisempi länsimaisille tässä vaiheessa, jos se tää pandemia menee lopulta ohitse ja siinä vaiheessa joku voi muistaakin nämä asiat sinänsä. Mutta toivon mukaan länsimaiset ihmiset on vähän anteeksiantavaisempia kuin esimerkiksi kiinalaiset tai muita vastaavat, tai ainakin hallinnon mukaan. Mutta kai tämä vähän ikävämpi on sinänsä. Mitäs tämä nyt sanoisi? Syyllisiä on mukava etsiä turvallisemmasta päästä. Sellaisia, jotka ei niin kuin vaan yksinkertaisesti iske niin pahasti takas myöhemmin. Helpottaa kai oloa. No, toisaalta en minä tiedä tämän terveysministerin mielen liikkeelle. Ja kannattaa suhtautua epäilyllä, jos minä esitän mielenlukija, että mä pystyisin lukemaan tämän mieleen, mitä tässä liittyy. Voihan se olla, että joku sen henkilökunnasta hieman päätti pilailla tai esittää vähän näkemyksiä. Mistäs tietää. Mutta syyllisyyttä ja sopivasti syntipukkeja koitetaan löytää ja jakaa sopivassa suhteessa. Ja tuskinpa tää nyt on ensimmäisiä eikä viimeisiä kertoja tämän pandemian aikana, kun näin tulee tapahtumaan. Luultavammin vaan pahenee. Tässä kaikki. Jatko.